No niin. Aika paljon lukenut noita juttuja tuolla Facebookissa ja joka paikassa, että miten vaihtaa sisuskumi sähköskuuttiin. Poitsu kävi vähän tällä ajelee, niin tämähän pyörii tällä vanteella. Se on tussu. Eli vaihdetaan kumi. Eli löysetään nämä kympit täältä, kiristimet. Ainakin sen verran, että on ketju pois, jos on tämmöinen. Jarru pois. Sitten tämä rengas. No niin. Mullahan sammu puhelin äsken. No, ei mitään. Mulla ei oo oikeita vääntörautoja. Mulla on pari meisseliä. Mä äsken käytin jo tämä irti, mutta laittoin takaisin ihan vaan siksi, että näkee kuin helppo tämä on. Verrattuna tuohon skootterirenkaaseen. Mutta joo, tämä tuommoista tuon venttiili. Otetaan jarrun puolelta meisseli väliin ja väännetään. Toinen ja noin. Painetaan tuo venttiili sisään. Tämähän nyt pitäisi lähteä oikeastaan ihan vaan kun ottaa tuohon keskiuralle, koska se on sisempänä, niin tämä alapuoli. For my ally is the Force, and a powerful ally it is. Life creates it, makes it grow. Its energy surrounds us. Vähän näköjään jää tuo sisuskumi. No niin. No niin. Tuo sisuskumi on rikki. Mulla on uusi päällykumi, niin vaihdetaan sekin. No niin. Tässä on uusi. Täällä on uusi sisuskumi. Se pistetään vaan tonne sisään. Tuo hattu pois. Tää pitää vaan varmistaa, ettei se varmasti mene tonne väliin. Näin päin, niin venttiili tulee hammasrattaan sen päin. Saa tältä välistä ilmaa. Nyt pistetään venttiili tuonne. Lähdetään tästä menemään. Tämähän meni vähän liiankin helposti. Laitetaan tuo sisuskumi tuolta kunnolla vanteen sisään.
aika tiikka tuo sisään. Tämähän on soikia tää renki. No niin, sisuuskumia siellä panteen puolella. On näköjään vähän soikeaksi mennyt tää rengas, niin saapa nähdä miten se käy. Noin. Vielä on paikallaan. Annetaan vähän ilmaa ja katsotaan mitä se saa. Siinä on 2,5. Hyvä. Ei muuta tuo rengas paikalle. Muistaa vaan, että missä järjestyksen mä oon. Tuosta näkeekö jarru ottaa vähän kiinni, se liikkuu tuo. Tuosta. Eli näillä sääjetään. Tuossa on palojen säätö. Siinä se. Ketju on suorassa hammasrattaan kanssa. Eli ei kovin vaikea. Ainakaan tuommoisen. En tiedä sitten niitä potkuskoottereita. Niihin saattaa olla vähän vaikeampi, mutta noin tuo. Onpa perseestä. Voi vittu. Ketjulle. Perseen reikä.